No niin, nyt olisi sitten vuorostaan meidän puutarikulmien vahvistus. Kyllä. Kauas sitä aikaa me ollaan viimeksi nyt tehty tai vahvistettu? 2 vuotta muistaakseni. Jotain sellaista. Jotain. Joo. Noin 2 vuotta. No nyt on taas hyvä hetki tehdä toi huolto. Kyllä, joo. Katsotaan vähän, mitä sinne on jäänyt näin 2 vuoden päästä väriä. Joo. Mä ensin vähän pyyhkäsen tuosta sun kulmia. Joo, siellä niinku toi malli on vielä näkyvissä, mutta huomaa, että se on niinku haalistunut se väri. Mutta silti siellä on niinku väriä näkyvissä. Et ne ei ole kaikki lähtenyt vielä todellakaan sieltä. Eli nyt oli just oikea hetki tulla tähän. Kyllä, joo, joo. Jotain on vielä siellä jäljellä. On täällä vielä. Malli on kivasti näkyvissä vielä. Mutta halutaan vähän semmoista selkeämpää linjaa. Värien suhteen, niin meillähän on käytössä näin saksalaiset lapinan värit, mutta mitä väriä sä ajattelet, että me laitettaisiin nyt tällä kertaa mun kulmiin niistä? No mä suosittelisin, että me laitetaan, koska sä tykkäät hiusten väri mukaan monesti, katsotaan sitä, että kulmat olis lähelle sitä hiusten väriä, niin semmoista kuparista. Joo, sellaista mä haluaisin. Tosi lämmintä. Ei mitään punaista tietenkään, mutta semmoista kultaista. Vähän kuparista. Tosi lämmintä, ruskeata, ei liian tummaa. Eikä harmaata, just. Ainakin mulla niin eniten menee semmoisia niinku kylmän vaaleanruskeita ja kylmän ruskeita. Mutta mä tiedän, että mä oon itse semmoinen, että mä en halua yhtään sitä kylmää tai harmautta, vaan mä haluan, että siinä on semmoinen kultaisuus, lämpö, kuparisuus. Kyllä. Et se on kyllä ihanaa, se sopii sulle parhaiten. No just, kun on niinku valinnanvaraa, että ei ole enää vaan musta ja ruskea, vaan että on niinku punaista ja kultaista ja tummanruskeata ja vaaleanruskeata. Ja sit kun noit voi kumminkin vielä sekoittaakin. Kyllä joo, voi sekoittaa. Kuulostaa hyvältä. Laitetaan se Mä suojaan sun hiukset nyt tällä myssyllä. Nosta vähän päätä. Ihana. Juu, tämmönen ihana myssy. Noin. Joo, sitten huomaa tosta, että sulla toi vasen kulmassa on pysynyt vähän paremmin väri. Mm-hmm. Se on ihan normaalia, että se toisella puolella saattaa pysyä vähän paremmin. Ei mitään isoa eroa, mutta pikkasen tällä puolella on pysynyt paremmin toi väri. Mä teen siihen vähän ensin hahmotelmaa. Saan itselleni vähän selkeämmäksi mallia tuolta. Joo. Niin mä tästä hahmottelen tällä mun kyynällä. Sä voit laittaa silmät kiinni. Jos sä tulisit nyt ensimmäistä kertaa mulle, niin me tehtäis semmoset mittaukset. Tarkat mitat, että saadaan niistä ihan symmetriset niistä kulmakarvoista. Mutta nyt kun mä näen täältä jo aika selkeästi vielä ton mallin, niin mun ei tarvi sitä nyt tehdä. Ja tosiaan nostetaan täältä tätä kulmakarvaa vähän, että se kivasti nostaa sitten katsetta ylöspäin. Joo, sitä mä haluaisin. Vähän semmoista nostetta ja semmoista kaunista siipimäistä muotoa kulmaa. Mutta ei mitenkään liian terävä. Ei liian terävä, mutta ei liian suorakaan. Just semmoinen, kun me ollaan tehty aina. Kyllä. Se on ihan täydellinen. Se on sitten niin älyttömän helppokin, kun siinä se väri pysyy. Ja se on kumminkin semmoinen tosi luonnollinen, mistä mä tykkään. Semmoinen puutarimainen. Puutarimainen, joo. Teetkö sä niin kuin nykyään, niin sulla on mikropleidin kulmia ja puutarikulmia, mutta kysytäänkö sulta enää hirveästi mitään semmoisia ihan niin kuin perinteisiä pigmentointeja, missä se väri olisi semmoinen kova ja tasainen? Ei multakaan. Ei. Et enemmän varmaan tehdään molemmat tässä liikkeessä, niin nimenomaan tämmöisiä puutarikulmia. Puutarikulmia ja sitten niitä microbladingia myös. Joo. Mutta moni aina vähän kysyy, että mikä se puutarikulma just on. Niin miten sä kertoisit, että se on? Puutarikulma on pehmeä. Siitä tulee semmoinen pehmeä jälki. Nimensä mukaisesti puuterimainen. Se ei ole yhtään kova. Semmoinen kevyesti meikattu lopputulos. Joo. Sitä kumminkin pystyy sitten vielä värjäämään niitä omia kulmakarvoja. Ainakin mä oon huomannut sen, että moni ajattelee, että omat kulmat niin nypittäisi kokonaan pois. Ei. Kun nehän jää sinne niin kuin alle ja niitä pystyy värjäämään. Tai päälle. Niin. Totta kai päälle joo. Päälle. Väri tulee
sinne ihoon ja sitten ne karvat jää siihen päälle ihan luonnollisesti. Niille ei tehdä mitään. Tietysti nypitään niin. Ja siistetään. Niin kuin, mutta... Se on niin helppo sitten tavallaan ehkä itsekin niin kuin siistiä tai käydä just siistittämässä, kun siinä on se niin kuin valmis muoto koko ajan. Ja sama juttu sitten, kun laittaa väriä, niin tulee tietenkin tumpemmaksi, mutta ainakin mulla se on silleen, että mä tykkään, että se on aika semmoinen luonnollinen se väri. Ja sit jos mä haluan, niin mä voin vähän laittaa siihen lisää niin kuin meikkiä. Noin, mä avaanpa vähän silmiä, niin mä katson. Tää on vähän tummempi tää mun kajaali, mitä se tulee olemaan, se lopullinen värisävy. Mutta että katsotaan vaan sitä mallia. Mallia muotoa, että miltä se näyttää. Niin. Ei vielä katsota sitä väriä, koska se tulee olemaan erilainen. Yes. Annetaan peili kohta mun käteen, niin alkuhan ne voi näyttää, että hui kun on tumma, mutta sehän on se kynä, eihän sit väristä itsestään tuu ollenkaan tollanen. Mutta onhan ne muutenkin sitten sen alkuun pikkusen tummemmat. On, joo. Eikö ne vaalene kumminkin? Vaalenee tosi paljon sen ensimmäisen viikon aikana, niin semmoinen 50% lähtee siitä väristä pois. Tästä ei kannata pelästyä, kun täältä lähtee, että ne ei jää niin tummaksi, miltä ne näyttää niin kuin heti laiton jälkeen. Se parantumisaika on semmoinen 7-10 päivään. Tosi yksilöllistä. Aina kun tehtäisiin uudet, ne tehdään 2 kertaa, mutta sitten nyt kun tälleen parin vuoden välein tehdään, niin silloin riittää vain 1 kerta, kun siellä on vielä jotain jäljellä. Kyllä. Vähän sama kuin ripsienkin kanssa, että jos jotain on jäljellä, niin sitten se ei mene uutena. Mulla nyt katsoa sillä että sä nouset istumaan. Joo. Nyt se on hyvä, kun on niin tummat. Niin, joo. Mutta just se malli, symmetrisyys. Mm-hmm. Joo, just tää on musta hyvä, koska mä en halua tästä liian terävää, että se ei mene liian sille Joo. Vaan nimenomaan, että se menee tälleen pyöreästi, niin kun sä teit. Ja mun mielestä on hyvä, että vähän niin kuin paksunettiin, täältä se oli vähän mennyt. Joo. Ja samoin täältähän se oli kadonnut. Kyllä. Mun mielestä ne näyttää hyvältä. Hyvä. Noniin. Sitten seuraavaksi me ruvetaan pigmentoimaan. Tehdäänkö me ensimmäinen kierros ilman puuduteainetta? Joo, koska me tehdään ensimmäinen kierros puuduteainetta. Ja sitten kun mä oon sitä käsitellyt sitä ihoa hieman, niin sitten mä laitan sen puudutteen sitten. Koska se puuduteaine tehoa avattu ihoa. Kyllä. Ja toisaalta tässä on nyt nämä meidän mallit. Mallit, niin. Nimenomaan, koska sitä puuduteainetta voi jättää siihen, niin mun pitäisi pyyhkiä ja sitten se mun malli menisi. Yes. Eli eka kierros näin. Joo. Sitten sen jälkeen mä saan puudutainetta. Sitten sä saat puudutainetta. Mitä mieltä sä oot? Eikö meillä ole tosi hyvä se puudutaine? Mun mielestä se on ollut ihan se super hyvä. Se on tosi hyvä. Nopea. Ei kirvele. Mm-hmm. Oikeasti tosi tehokas. Et kun mä tämän herkkänä ja herkkiksenä tämän ekon kierroksen niin kun kestän, niin sen jälkeenhän se on niin paljon helpompi, kun siinä on se puudute. Oikeasti se ei enää niin kun tunnu. Ei. Ja sitä saa kumminkin aina lisää, jos vähänkin tuntuu, mutta... Mä oon tämmönen jännittäjä. Ja monelle asiakkaalle mä teen ilman puudutusta. Mä tiedän. Koko kulmat. Mä tiedän, niin. Muutama on myös nukahtanut laiton aikana. Että... Nukahtanut ilman puuta. Kyllä. Ja sit on minä, joka on ihan se. Vaikka laittaa monta kertaa puuta. Mutta se on, ihmiset on niin erilaisia ja se on niin yksilöllistä. Ei sitä. Mutta se on hyvä olla siis. Sitä voidaan laittaa, voidaan olla laittamattakin. Et jos asiakas tuntuu, että se ei satu, niin... Ei sitä tarvi silloin laittaa. Katsotaan, ehkä mä oon. Kyllä mä luulen, että me sulle joudutaan laittaa. Tosta vielä vähän. Niin. Mites ne värit? No värit. Mä lähtisin tuolla... Se on tämmönen. Eli me mennään tuolla Hellbrownilla. Hellbrown. Hellbrowni. Mennään sillä, se kuulostaa. Saksalaiset värit. Se on ihan täydellinen. Mennään sillä. No mä tiedän, että tässä sä oot tykännyt. Me ollaan tätä laitettu sulle aikaisemminkin ja siitä on tullut tosi luonnollinen ja hyvä väri, niin jatketaan sillä samalla. Aloitan sitten tekemään. Onko sulla ihan mukava olla on, siinä? Kaikki hyvä. Noin. Saat vähän kääntää päätä tuonne sivulle. Ja
Mä lähden tästä sitten pikkasen värittelemään. Miltä tuntuu? Kaikki hyvin. Jännitin ihan turhaan. Eihän tää tunnu vielä missään. Kaikki jännittää aina tätä. Yleisin kysymys on, että paljonko se sattuu. Ja sitten moni asiakas yllättyy tosi positiivisesti, että ei tää sattunutkaan niin paljon. Totta kai se vähän tuntuu, mutta se, että tota... Ei voi sanoa ehkä, että sattuu. No ei. Multa kysytään tosi paljon sitä, että miten tämä eroaa tatuoinnista. Värithän on itsessään erilaisia, mutta myöskin se syvyys, missä me työskennellään, mehän ei mennä niin syvälle kuin tatuoinnissa. Silloin se jälkikin on semmoinen pehmeä. Erilainen. Ajan kuluessa niin sieltä vaan haalenee niin kuin pois. Että ne ei ole ikuiset. Niin, se on kyllä kans. Ikuinenhan tämä ei ole. Väri pysyy muuttumattomana. Et niissä, mitä silloin ennen tehtiin, niitä semmoisia tatuointimaisia, niin se väri lähti helposti muuttumaan. Tosi harmaaksi, inertäväksi, niin. Punertavaksi. Värit on kehittynyt myös tosi paljon. Et onhan sillä aika iso merkitys kumminkin, että mitä värejä sinne laitetaan. Ei pelkästään sillä tekijän niin kuin ammattitaidolla ja taiteellisella silmällä ja muulla, mutta myöskin just siitä, että on niin kuin hyvä väri. Että se pysyy semmoisena tiettynä, mitä me halutaan sinne laittaa, eikä mene just vaikka siniset. Kyllä. Ne on aika hurja olla. Ne on aika vaikea korjata, tiedätkö, ne siniset. On tosi vaikea. No nyt mä oon käsitellyt sitä kulmakarvaa tuossa, pikkasen saatu sinne väriä. Vielä tarvitsee lisää, mutta nyt jo niin kuin huomaa tuosta, että se on semmoinen tullut sinne selkeästi mallia lisää, mutta nyt me laitetaan puudute vaikuttamaan. Pientä nipistelyä. Se on ihan normaalia. On pientä nipistelyä. Noin. Sitten me annetaan sen vaikuttaa hetken aikaa. Ja kun tuossa oikeassa toi puudute vaikuttaa, niin sitten mä teen tänne vasemmalle puolellekin ensimmäistä kierrosta. Sulla on vähän pintaverenkierto vilkkaana täällä. Vähän tulee tota pikkasen verta. Mutta tota... Eli ennen pigmentointiin tullessa olisi tosi tärkeää, että ei esimerkiksi joisi kahvia siinä samana päivänä. Ja tuliko aamukahvi juotua? Aamukahvi tuli ja sitten taisi tulla juotua. Tuossa yksi kahvikupponen täällä liikkeessäkin ennen tähän sun huoneeseen tuloa. Että... Se tosiaan vilkastuttaa tuota pintaveren kiertoa, niin silloin se vähän sitten tiputtaa tuota kudosnesteen mukana vähän verta. Mutta tota, se on aika luonnollista, mutta tosi tärkeä olisi, että ei mitään kofeiinia samana päivänä. En suosittele edes kovin voimakasta urheilusuoritusta esimerkiksi edellisenä iltana. Sekin voi vaikuttaa. Ei alkoholia, tupakointi. Mulla se kahvi on kyllä ollut sellainen, että 2 kuppia on ottanut tänään. Että olisi pitänyt vähän muistaa tarkemmin nämä hoito-ohjeet ennalta ja ei ottaa niin paljon kahvia ennen tänne tulla. Noin. Katsotaan tässä välin sitä oikeaa kulmakarvaa, että miltä se näyttää. Miltä se tuntuu. Onko parempi? Ainakin vielä niin tuntuu paljon paremmalta. Voidaan lisätä puudutetta sitten lisää, jos vielä tuntuu. Niin. Nyt ei kyllä tunnu oikeasti yhtään missä. Melkein voisi vähän nukaa. No niin, me ruvetaan olemaan sitten valmiita. Siis ihana toi puudutevuore oikeasti. Ei sattunut yhtään. Eikä tuntunut missään. Mä oikeasti kyllä vähän torkahinkin. Vaikka mä niin kuin sanoin, että joo, niin vissiin. Kyllä sä torkahdit. Mitään en myönnä. Mites kotihoito-ohjeet nyt? Kotihoito-ohjeena niin nyt ei saisi semmoinen viikon verran niin mitään, sanotaanko semmoinen 5 päivää, niin mitään kauhean voimakasta hikoilua.
Joo. Ei mitään saunaa, ei saa sukellella mirissä eikä altaassa. Joo. Saat ihan normaalisti käydä kyllä suihkussa ja niihin saa valua vettä, mutta hyvä kuivaus sen jälkeen taputellen puhtaalla kasvopaperilla tai talouspaperilla. Joo. Niin kuivaksi se on niinku tärkeä. Ja laitaanko me jotain rasvaa niihin? Mä sanoisin, että nyt kun täällä on niin kostea ilma koko ajan, mä luulen, että sä pärjäät ilman rasvausta. Jos susta tuntuu, että ne oikein kuivuu ja kun se rupi siihen tulee ja kuivuu ja kutisee tosi paljon, niin mä annan sulle varoiksi voiteen, mitä voit käyttää. Mutta loppuajasta, ei nyt heti alkuun. Että se pesu ja hyvä kuivaus, ja se on siinä. Ja auringolta pitää välttää, eli joku kiva kesähattu päähän. Lasit. Tai tosi isot aurinkolasit. Joo. Eli mä vaan varon nyt sitä kastelua kumminkin ja aurinkoa, eikä tarvii laittaa rasvaa, ellei se rupi kauheasti sit lähde. Joo, tai jos tuntuu, että se kutisee, koska raapia niitä ei saa. Ei saa missään nimessä niin rapsuttaa pois. Ei saa rapsuttaa. Mä tiedän, se on se tärkein juttu. Et kun se rupi tulee siihen, niin sitä ei saa missään nimessä rapsuttaa tai repiä pois. Et se täytyy, se sieltä lähtee sitten. Yleensä se auttaa jo se, että kastelee ne kulmakarvat, niin se pehmentää sitä rupea. Mutta voide on sitten sitä varten, että kun se on myös tosi yksilöllistä, että jos sulla on tosi kuiva iho, niin sitten se yleensä se rupi kutittaa siellä enemmän ja sitten sä saatat tarvita sitä voidetta. Mutta ihan siellä loppuajasta sitten vasta. Ja väri vaalenee ja pehmeä. Väri vaalenee noin 50%. Siitä lähtee vielä ja siitä tulee pehmeämpi ja se puuterimaisuus tulee sieltä vielä enemmän esille. Jes, mahtavaa. Mä en malta odottaa teihin. Tuosta, ole hyvä. Kiitos. Saan toi myssy pois. No niin, hyvä. Hiuksetkin tulee. Väri on mun mielestä tosi kaunis. Se tulee sopii ihan älyttömän hyvin mun hiuksiin. Mm-hmm. Se on semmoinen tosi vaalenee. Joo. Muoto on tosi kiva, just niin kuin puhuttiin, että se ei saa mennä mulla liian pitkälle. Mutta siinä on se kaari. Ja toisella puolella kans. Pitää nostaa oikein vähän istumaan. Tosi kaunis. Oikeesti tosi hyvää työtä. Nyt ei tarvii kuin pari vuoden päästä sit uudestaan. Mm-hmm. Nyt kun on ripset ja kulmat laitettu, niin avot. Kiitos. Ole hyvä.